Ahaa, moi moi moi, heippa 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 hei kaikille. Ja suuret onnittelut nyt Asmolle, ASMO. Onnea sinulle, Asmo. Joo, Asmo, Asmo. Onnea. Silmä tippu, mutta ei se mitään. Onnea kuitenkin sinulle, Asmo. No niin, nyt näkyy taas paremmin. Onnea sinulle, Asmo. ASMO. Onnittelut Asmolle. Onnea, Asmo. Onnea, Asmo. Hei, hei. Hei, hei. Onnea vielä. Onnittelut. Ja. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei.